sitten tämmöistä niin sanottua mättöä, mistä nyt itse en sille hirveästi tykkää. Mutta siis nyt pitää sitten arvostelu tästä tehdä. Cryptworm. Ja nythän mennään sitten osasto. Osastohan on tätä mättöä, tätä tämmöistä black death metallia, missä on semmoista kuolonkorinaa. Sanottako, että tämä Cryptwormin tämä löby Speedwing Metpadict Putting, niin on kyllä niin outoa kamaa, että no kyllähän tätä minäkin kuuntelen kyllä, mutta siis sanottako näin, että tälle nopeasti kuunneltuna. Niin, niin nopeasti kuunneltuna, niin tämä on tämmöistä oikeastaan semmoista heviä, mitä niin ennen ehkä on kuunnellut, mutta koskaan en ole saanut sitä niin irti silleen. Esimerkiksi tuo biisi, tuo Disco Get Junk of Life. Niin, Disco Get Junk of Life. Niin en... No, tää on sitä semmoista örinä death metallia, mitä en ole kuunnellut. Immesen Gabriel, samaa sössöä. Ei oikein rekuset, tuo Limited Mash, sama juttu. Ei oikein niinkun, miten se sanoisi, ei niinkun oikeastaan niin saanut niinkun millään tavalla tästä bändistä irti. Toisaalta kuunneltu on, ja nyt täytyy sanoa, että kun nyt on kuunneltu tämä ja ei niinkun, ei yhtään niinkun natsaa tästä niinkun, en saanut mitään ihmeellistä irti, niin se on 2/5. Ja toisaalta ihan niinkun välillä ne soitto niinkun kuulostaa ihan hyvältä, niinkun Premature Embiment esimerkiksi ja Amphor House Transmutations. Nää on niitä saatanan outoja nimiä. Sitten Speedwing Medpit Budikti, tämä itse tämä levyn nimi biisi, niin no joo. Eipä tästä oikein niinkun nyt niinkun saa oikeastaan arvostelussakaan revittyä niinkun. 8 biisiä tässä on ja pituus näillä on semmonen apauttiralla noin 3-4 minuuttia per kappale. Mutta jos tälle pitäisi antaa niinku tälle Cryptworm, eli onko se hautajaismato, niin jonkunlainen arvostelu, niin pisteet ykköstä vitoseen, niin en minä tälle voi kyllä, kun nyt on kuunnellut, kun tää ei niinku meikäläisen musiikkimakuun ei niinku satsaa yhtä, niin kyllä tää on nyt sanotaan, että tää on 2/5. Tää ei vaan nyt jollain ihmeen konstilla, niin tää vaan ei niinku ei yhtään nyt nappaa. Ja mitäpä tätä selittelemään, jos haluatte kuunnella itse tän Cryptwormin, niin sieltähän se löytyy. Että ottakaa kuuntelu ja älä tule perkele. Niin. Ja kuunnelkaa ja todetkaa itse. Mut mulla se on ihan siis selvä homma, että ei tästä niinku ei saanut niinku tällä kertaa semmoista niin sanottu mielekästä arvostelua tästä nyt ei tullut kyllä. Mutta joo, ottakaa kuuntelu, jos haluatte, ja Cryptwormi. Sen verran, jos on joku hyvä juttu, niin kyllähän tässä mättö on. Mutta mätöllä ei pitkälle pää pötkitä. Eikä tietysti piekki. Mutta joo, tässäpä tämä on nyt. 2/5 ja sillä selvä.